Mennään sitten seuraavaan kokonaisuuteen. Perhekeskukset ovat yksi Lapen tunnetuin osa. Ja toivotetaan tervetulleeksi lavalle STM:stä erityisasiantuntija Marjaana Pelkonen. Sinulla on kohta hyppysissäsi tämmöinen tunnin mittainen osio, missä kuullaan paljon esimerkkiä ja on monta puhujaa, mutta ihan pari kysymystä sinulle tästä kokonaisuudesta. Eli perhekeskukset. Koko maahan pitäisi syntyä perhekeskusten verkosto. Tämä on iso tavoite. Parilla sanalla, miksi niitä tarvitaan? Huomenta kaikille. No varmaan tuossa Niina Halmeen esityksessä oli niin kuin paljon jo viitteitä siihen. Ja tärkein lähtökohta kaiken kaikkiaan on perheiden, lasten perheiden nämä toivomukset ja odotukset, että tämä nykyinen tapa hoitaa, tai aika ennen Lapea ollut tapa hoitaa hajanaisina palveluina ja sillä tavalla, että ei ole niin kuin yhteensovitettu, niin ei tyydytä perheitä, se on tehotonta, ei tule vaikutuksia ja on kallista, että on ollut ihan selvä, että tämä verkosto pitää uudistaa. No sitten vielä meillä ei ole maakuntia, niin miten niitä rakennetaan vielä nyt aikana ennen maakuntia? No, perhekeskuksia oli kyllä jo jonkun verran ennen Lapeakin, ja meillä on kunnat ja kuntayhtymät. Tietysti Lapen aikana nämä hankkeet ovat vieneet mahtavasti eteenpäin, mutta kunnat ja kuntayhtymät tekevät sitten viime kädessä nämä päätökset, että ja jos pitäisi sanoa sitten ihan kahdella sanalla, kuka rakentaa, niin yhteinen tahtotila. Sillä saadaan kyllä usein ihmeitä aikaa yhteisellä tahtotilalla. No tässä on paljon tavoitteita, niistä me kuullaan ihan kohta, mutta sano vielä sinun mielestäsi se tärkein, mitä perhekeskuksilla saadaan. No ihan lyhyesti, niin sillä saadaan niin kuin yhdessä enemmän ja pystytään siirtämään painopistettä tuonne varhaisempaan suuntaan, mihin Niina Halmekin tässä viittasi, mutta siihen tietysti tarvitaan pitkäjänteistä ponnistelua, että paremmin pystytään auttamaan lapsia, nuoria ja perheitä. No nyt päästään kuulemaan näitä monia esimerkkejä siitä, että mihin asti tässä työssä on päästy eri maakunnissa, joten ole hyvä, saat nyt puheenjohtajan viitan. Okay. Kiitos. Vien tätä puheenjohtajuutta yhdessä johtava asiantuntija Arja Haastrupin kanssa ja hänet pyydän tänne lavalle ja sitten meille tulee maakunnista puhumaan sitten hankekoordinaattori Sanna Nieminen ja kehittämisasiantuntija Pirjo Piirainen, projektipäällikkö Kaisa-Maria Rantajärvi ja projektipäällikkö Tuija Oostet ja perhepalvelujen johtaja Riitta Hakoma ja muutosagentti Minna Rytkönen. Tulikohan kaikki mainituksi, jos joku ei tullut, niin tulkoon siitä huolimatta, joka kuuluu tähän kokonaisuuteen. Ja nyt siirrän puheenvuoron tässä alussa Arjalle, ole hyvä. Kiitoksia Marjaana ja hyvää aamupäivää kaikille. Eli miksi me olemme rakentaneet perhekeskustoimintamallia? Marjaana varmaan ne ydinasiat tuossa sanoikin jo, mutta sillä taustalla on lapsiperheiden odotukset ja toiveet noiden palveluiden suhteen. Maakuntien hankkeissa on hyvin paljon, tai oikeastaan laajasti kartoitettu sitä, niitä toiveita, tarpeita ja niitä odotuksia. Ja tämä on se oikeastaan se pohja, mihin me ollaan rakennettu sitten koko ajan sitä perhekeskustoimintamallin kokonaisuutta. Ja ydinhän on siellä aito kohtaaminen. Se on ollut semmoinen tärkeä asia näillä kaikilla, jotka on oikeastaan perhekeskustoimintamallia rakentaneet siellä. Ja tässä on esimerkiksi nyt Etelä-Savon ihan tämmöinen oikeastaan huoneen taulu tähän ydinasiaan. Se, että mikä se on se
oikeastaan, jos ei tapahdu aitoa kohtaamista, niin kuinka me voidaan auttaa muuten? On ollut varmaan se, mikä on ollut se lähtökohta heillä, että mistä he ovat lähteneet rakentamaan tätä. Eli kunnioittaminen, luottamus, pysähtyminen ja kannustaminen. Sitten me ollaan rakennettu sitä perhekeskustoimintamallia oikeastaan sillä, että meillä on ollut tällainen yhteisö sovitut kansalliset linjaukset sinne. Eli se, että mitä tehtäviä pitää toteuttaa, että me pystytään vastaamaan niiden lasten, nuorten ja perheiden niin kuin avun ja tuen tarpeisiin. Se, että pystytään vastaamaan niihin tehtäviin, me tarvitaan tietynlaiset palvelut, palveluverkosto sinne taakse. Ja sitten, että tavallaan me tarvitaan ne palvelut lähelle, eli miten me saadaan asemoitua ne palvelut riittävän lähelle, eli siitä tulee lähipalvelu. Ja se, että jos me puhutaan palveluverkostosta, niin silloin tarvitaan johtamista, koordinaatiota ja myös osaamisen täydentämistä. Ja silloin puhutaan verkostojohtamisesta hyvin vahvasti. Ja sitten, että tavallaan että me pelittää yhteen nämä toiminta ja tekeminen, niin silloin on välttämätöntä sopia yhteistyörakenteista, yhteistyökäytännöistä ja yhteensovittaa tätä kokonaisuutta. Ja ilman toimintakulttuurin muutosta me ei päästä siihen tavoitteeseen, mihin me tavoitellaan. Ja se, että me ei voida tehdä tätä yksin. Meillä pitää olla lapset, nuoret ja perheet mukana koko ajan kehittämässä ja arvioimassa sitä, että olemmeko onnistuneet tässä asiassa. Ja sitten me tarvitaan toki semmoinen jatkuvan seuraan ja arvioinnin rakenne sinne taakse. Ja tätä työtä on tehty todella koko ajan yhdessä, eli kehittämistyötä maakunnissa. Täällä on kansallisia ryhmiä, järjestöt ja seurakunnat vahvasti mukana, samoin Kansaneläkelaitos, Kasvun tuki ja myös muut tahot. Ja sitten meillä on ollut ihan tämmöisiä yhteiskehittämispäiviä maakuntien toimijoiden kanssa. Ja tämä kartta näyttää oikeastaan tältä tällä hetkellä perhekeskuksen osalta. Eli niitä on perustettu tai ne on perusteilla jokaiseen maakuntaan. Ja tiedossa olevia perhekeskuksia tai perhekeskusalueita meillä on noin 123 tällä hetkellä. Ja kohtamispaikkaa vähintään 12 maakunnassa. Eli tämä työ on vahvasti eteenpäin menossa tällä hetkellä. Ja tässä näkyy oikeastaan ne perhekeskuksen tehtävät hyvin lyhyesti. Ja erityisesti siellä on tämä vanhemmuuden tuki on se asia, mitä pitää edistää. Mutta myös nämä väkivaltakysymykset ja sovinnolliseen eroon ja vanhemmuuden jatkumisen auttaminen on sellainen asia. Ja ne on, osa näistä on, me ollaan päästy aika pitkälle, mutta toisissa kohdissa meidän pitää selkeästi myös väkivallan ehkäisyasioissa vahvistaa tätä ensi vuonna huomattavasti. Eli tässä on esimerkiksi Kainuusta nyt, että miten he on tavallaan niin kuin vienyt tätä asiaa eteenpäin. Eli tämä koko diasetti tavallaan, niin täällä on meillä on kuudesta maakunnasta nyt puheenvuorot. Ja sen lisäksi täällä on paljon sitten dioja myös muista maakunnista täällä, niin kuin täällä kokonaisuudessa sisällä. Eli meidän tarkoituksena on tavallaan jollain tavalla hahmottaa nyt tätä kokonaisuutta teille kaikille, että miltä tämä näyttää, tämä kehittämistyön kokonaisuus tällä hetkellä. Ja miten meillä on askeltamassa eteenpäin tämän kehittämistyön osalta. Eli